Tosi kiva olla täällä. Kiva nähdä jätkiä, kiva päästä puhua suomea. Treenit eilen oli vähän palauttelua ainakin omalta osalta ja Niljalla oli ollut matseja tässä viikonloppuna ja pitkiä reissuja. Tänään mentiin vähän enemmän taktisempia ja alettiin tutustua Sloveniaan. Harmitti olla poissa, mutta oli kiva katsoa pelejä ja katsottiin siellä jengin kanssa jenkeissä. Hyvä meininki oli ja toivotaan, että flow jatkuu nyt. Slovenia on hyvä joukkue, hyviä pelaajia, iso kokoinen fyysinen taistelu tulee. Pitää olla vahva ja hereillä, mutta iso matsi ja varmaan hyvää fudistua. Kaikki pelit tietenkin merkittiin, mutta varmaan semmoinen 6 pisteen ottelu niin sanotusti, että hyvissä asemissa kumpikin joukkue. Näkyy varmaan, että tulee aika kovalla drivilla kummatkin maat ja katsotaan, kumpi tulee kovempaa. Viime reissu tuli vähän aikaisin, että just olin päässyt treeneihin ja pelannut joitain minuutteja, mutta nyt alkaa olla, on niin täydessä kunnossa, että pelannut tässä reilu kuukauden ja viimeiset pelit ehkä löytynyt semmoinen terävyys takaisin. Tuntuu ihan omalta itseltä, niin hyvä fiilis.